Tänään ei politakaan hiki päässä, kun on sähköavusteinen pyörä alla. Morjesta, morjesta. Mulle tulee enenevissä määrin kyselyä sähköavusteisista pyöristä ja Helkama ystävällisesti antoi meille lainaan yhden heidän malleistaan, niin saadaan katsoa vähän mistä on kyse ja tietysti käydään koeajolla. Mutta sitä ennen kerrotaan vielä, mikä on sähköavusteinen pyörä. Yleisesti puhutaan puhekielessä sähköpyöristä, e-bikeista, mutta se sähköavusteinen pyörä on se virilainen termi, joka tarkoittaa sitä, että siinä saa olla 250 wattin moottori maksimitehultaan ja se pitää avustaa polkemista vain silloin, kun polkimet liikkuu, eli se ei saa olla mikään sähkömopo. Ja se avustus pitää lentää pois päältä sitten, kun nopeus ylittää 25 kilometriä tunnissa. Silloin puhutaan sähköavusteisesta polkupyörästä, mikä nyt on se yleisin juttu tällä hetkellä. Sitten on olemassa vielä kilowattiin astikka olevia vehkeitä, jotka sitten ei enää täytä näitä vaatimuksia, vaan ne pitää ottaa sitten jo liikennevakuutus. Rekisteröidä ei tarvitse niitäkään, mutta ne on enempikin niin kuin moottoroituja polkupyöriä, vähän niin kuin sähkömopoja. Jos sitten katsotaan tätä varsinaista pyörää, mikä meillä tässä on koeajossa, niin tämä on Helkama SE10, semmoisesta peruspyörästä vähän sportikkaampaan suuntaan kehitetty malli, alumiinirunkoinen peli, jossa on Suntourin joustokeula, Shimanon hydrauliset levyjarrut sekä edessä että takana, Shimano Deoren kymppilehtinen ketjuvaihteisto. Eli ihan hyvää tuttua kamaa muistakin pyöristä on tämä perustekniikka. Svalben renkaat näyttää olevan ensisijaisen renkaina ja vakiovarustena tulee vielä LED-ajovalo, lukko, seisontatuki ja metalliset lokasuojat. Tätä pyörää saa kahta eri runkokokoa ja tämä on niistä se isompi. Ehkä olisi mulle ollut 180 senttiselle keskimittaiselle ukolle, niin se pienempi kuitenkin parempi. Mä oon vähän siinä rajamailla varmaan, että kumpi se oikeampi olisi. Sitten jos katsotaan tuota sähköpuolta, se on kokonaan toteutettu Shimanon Steps-tekniikalla, kolmiportainen avustus. Maksimissaan se 250 wattia lähtee tuosta moottorista tehoa, joka on myöskin Shimanon tuotemerkillä. Reilu 11 amperituntien akku, 36-volttinen peli. Ja tätä koko hommaa hallitaan tästä pyörän mittaristosta. Siinä näkyy ajonopeus, akuvaraustila, ajomoodi ja myöskin ajovalo ohjataan tästä. Sähköavusteisille pyörille tyypillistä on se, että ne on himputin painavia, koska niissä on sähkömoottorit ja akut mukana. Tämäkin pyörä painaa 24 kiloa. Ja sitten me lähdetään lenkelle kokeilemaan, miltä tämä pyörä tuntuu. Taitaa olla joku mainoslause, että aina myötätuuli, niin kyllä tämä, siltähän tämä tosiaan tuntuu, niin kuin nytkin mulla on vastainen viima, mutta pyörä kulkee kyllä kevyesti. Se mikä täytyy kyllä heti kättelyssä sanoa on se, että toi avustus hyppää pois päältä kyllä turhan aikasi tällai ainakin tämmöisessä maantieajossa, että tuommoisessa kaupungissa ja tämmöisessä risteyksestä lähtee kyllä kuin nappi housusta, mutta sitten tämä matkavauhti niin tyssää aika äkkiä, että tuossa kattelin vielä, että näyttää Garminiin verrattuna niin 10% liioittelevan tämä pyörän oma näyttö, jonka mukaan se sen avustuksen katkaisee siinä 25, niin se katkee itse asiassa oikeasti jo 23, kun siinä on tuommoinen mittarivirhe, että se nyt tietysti ei ole pyörän vika, että se 25 on säädetty rajaksi, mutta kovasti lisäisi niin kuin kiinnostusta meikäläisen kantaisella pyöräilijällä, jos se auttaisi edes 30 asti, että se 25 tuntuu tulevan niin kovasti nopeasti vastaan. Noin eri avustusalueet, kolme aluetta, millä niin toi kevyinkin toi ekomoodi, niin kai sekin selvästi kevyemmin kulkee kuin normipyörä. Tuossa high-moodissa sitten jos käytetään tällä isommalla teholla, niin sitten se vähän tuppaa jo niin kuin nykiin, kun se heittää sitä pois päältä ja päälle ja pois. Että sen tässä on kanssa muuten huomannut, että pukeutua pitää lämpöisemmin kuin normaali pyörälenkille, koska töitä ei tee niin lujaa, niin se lämmötyöt ropassakin on pienempi, niin tämmönen vinkki. Tämmöisissä kunnon ylämäissä tämä on kyllä parhaimmillaan, että
ei tarvitse hampaat eri vesiä vääntää. Menee ihan kun vettä vaan. Sama kuin tasaisella polkissa nää ylämäet. Että... nopeuksissa ja just niin kun liikennevalossa joutuu pidättelemään ja lähtee ja nykitään ajon muutenkin, niin tää on kyllä omiaan, että lähtökiihdytys on valla hieno. Lähtee kuin formula, kun lähtee paikaltaan. Ja sitten kyllä nousee mäet. Kyllä siitä iloa on tosta sähköstä. Ja tämmöisissä pururadan olosuhteissa toi 25 rajoituskin tuntuu järkevältä. Taitaa olla kovaa sähköpyörän menekin uskoa, kun rakennetaan uusia liikkeitä. Vaihtamistekniikkaakin täytyy ihan oikein miettiä, sen täytyy kiinnittää huomioon, koska tuossa ylämäessäkään sitä ei huomaa heittää pienempää vaihdetta, kun se mäki ei tunnu jaloissa sillä lailla, että no, luonnollisestikin vaihteita pitäisi käyttää ihan samalla lailla kuin normaalistikin, mutta se tuntuma kun on erilainen, niin se vähän hämää. Ja toinen on, että ketjut ja rattaat tässä on aika kovilla, kun vaikka sä keventäisit polkemista, niin toi avustihan tuuppaa silti teho tonne kampiin. Eli se vähän tuppaa niin kuin väkivaltaisesti menee noin vaihteet päälle kun polkee, että sehän tarvitsi kokonaan lakata polkemasta, että se avustin kokonaan sieltä ottaisi tehon pois, eikä sekään nyt taas oikein viksulta kuulosta. Onhan tää ihan mainio laite, että sanoisin, että tommoseen niin kuin arkipyöräilyyn, työmatkapyöräilyyn ihan huippuveihin ei tarvitse välttämättä suihkussakaan käydä, vaikka pyöräilee töihin ja voi olla vähän kantamustakin, niin ei se tunnu. Ja tämmöiseen arkikäyttöön niin kuin auton korvikkeena, niin varmaan ihan niin kuin ykköslaite. Toimintasäteeksihän tällä annetaan joku vähän toista 100 km, mikä nyt tietysti kovasti riippuu siitä, että kuinka avustusta käyttää, millä teholla ja kuinka paljon, mutta sitä luokkaa se on. Mitä mä en ole ihan tyhjäksi tätä akkua päästänyt, mutta mitä mä tässä ajellu on, niin sitä luokkaa se varmaan on. Tähän rupeaa sitten toi mittari kyllä näyttää jäljellä olevaa matkaakin, että mitä tuolla akulla vielä pääsee, ettei tällä kyllä niin kuin yhtäkkiä yllättäen tien päälle jää, että sillä ihan loogisesti pelaa. Jos tätä pyörää joutuu kuitenkin taluttaa jostain muusta syystä kuin virran loppumisen vuoksi, niin tässähän on myös tämmöinen kävelyavustustoiminto. Tästä kun painaa alanapista muutaman sekunnin, niin se siirtyy kävelymoodiin ja sä voit taluttaa sitä pyörää, mutta pyörä ei paina sitten tämmöisessä ylämäessäkään, kun se vetää itse itteensä. Mutta hei, tässä se olikin sitten meidän koeleikki ja esittelyvideo tänään. Kiitos kun katselit. Jos sulla on itselläsi kokemuksia sähköavusteista pyöristä, niin pistä tuohon videon kommentteihin. Samoin tietysti, jos sulla on jotain kysymystä tästä laitteesta. Kiitos kun katselit. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ei pyöräilyn aina tarvitse olla urheilua. Huomaatteko, että mullakaan ei ole tänään edes klossikenkiä jalassa.